Niin, käydään sitten seuraavaksi läpi vähän tätä pöydän mittaamista, että siitä saadaan oikein mittainen, koska veneiden kyljen muodot vaihtelee pirusti. Toisissa riittää tällä lyhyempi pöytä ja toisissa sitten taas niin kuin tässä meidän Fasterissa, niin tää on jo 40 senttiä ja vieläkin saisi olla oikeastaan 5 senttiä pitää. Elikkä kun tosta lähdetään ottamaan ihan rullamitalla mittaa, putken päähän mitta, tossa nähdään. Tulee 40 senttiä tämä meidän pöytä. Ja sitten lähdetään hakemaan sitä oikeaa kulmaa. Yritetään hakea oikeat kulmaa. Ja niin, että saadaan se taivutettua tuonne veneen alle, koska tärkeätähän on vertikaali jikaannus varsinkin, että sä saat sen taivutettua tuonne veneen alle. Eli tästä nähdään, kun on lyhyempi versio, tää takimainen, se ottaa saman tien tuohon laitaa kiinni, eikä se enää taivu sinne veneen alle. Tää pitempi versio, niin se just menee tonne alle. Mut sais olla tosiaan se 5 senttiä pitempi toikin. Joo.